No kyllä täällä on mursuja. Niin mitä on? Sinä ja sinun mursus. Se on hetkonen. Jos mä menisin niin kauas, että ne ei piittaa mitään. Kun tässä pelissähän, kun sä ammut yli 250 metrin päästä, niin ne sen vieressä olevat eläimet ei piittaa yhtään. Tässä metsään alueella. Näytä viivassa. Sinne tippu karhu. Ja Ilves on tuossa vieressä. Se tippui suoraan Ilvekseen eteen. Ei Ilves fiitannu mitään. Joo, tossa. Menee pari ruusevälttä. Tuolla mäessä. Yksi putos. Uras. Tuolla menee uras jatko, yksi uras jatko matkaa. Niin jatko joo. Ei hitto. Osu, kummakki putos. Mihinkä? Tämä osu varmaan lähellä sydäntä, kun se kääntyy just. Ei. Yläniska. Oho, 700 jopa. 800! Mikä sarve, tuu kattoo. Mä vaan kutsun niitä, mä oon täällä niinku ihan hiljaa tälleen rauhassa. Tai no niin, joo, hetki. Mä oon 11 levun vielä, ei vitsi 4 levun vielä. Pukki kaatu siihen. Voi vitsi, noin naaraat kaikki lähti. No mä alan kutsua niitä. Naaraat ohjaan pitäis tulla elfiin. Sydämme. Yli 800 pointtia. Hou, kultaa. Se on sain kultaa siitä. Hou. Tuohon mä vedän ihan sama. Risk it to believe it. Sinne tippu. Kauan siinä niin tota. 40 metriä joo. Right lung. Se niinku sydämme. Aika hyvä niin. Jousi touhuksi. Toi se valkohäntä vissi. Sekin putos siihen. En oikein tykkää tulla koulusta aina välillä. Sinne putos. Middle neck. 606. Voisitko nyt oikeasti sulkeutua? Oi vitsi mikä menee! Ja hutti! Et karkaa. Rip. Sinne meni. Osuin. No minne se katos? What? Se löysi tonne! No minne se katos? What? Se löysi tonne! No voi nyt se lynx lähtee karkuun, kun sä ammut. Niin varmaan. Nää pitää tästä saada päiviltä pois. Nämä on musta keuhkoa. Nämä on mun tuohon. Ei edes pudonnut. No niin, sinne meni se lynx. No se, mä uskon, että se tulee kato takas, kun me ei tehdä kovaa ääntä tässä. Että mä sain sen kyllä hyvän hintaan. Sillä lailla mä sain joku achievement. Diamonds are forever. Sainko mä diamondi? Se on aika diamondi! No siinä seisoo. Very hard 7, mä vedän tämän. Älä anna, Tsark. Sinne tipahti. Hoh! Se tuli muuten vähän nopeaa se laukaus siihen, se ei paljon odotellu. Toinenkin siitä, kun se siellä seisoo. Se ei muuten osunut. Osu muuten varmaan vähän huonosti, kun mä en kerinyt edes kattoa tota. Se oli 75 metris. Saa nähdä, kuinka tulee pointsit. Se voi olla mun toinen diamond. Mikä sun aikaa? Mä sain tässä striimissä vahingossa villisian diamondia. mä vaan vetäisin sen silleen nopeen, että me oltais menty seuraavaan eläintä. Sitten mä katon, että kun mä saan jonkun achievementin, jonkun Diamonds Forever tai jonkun. Ei oo diamondi. Sataset pointsit ja osun suoraan aivoihin. Kaikki sataset ja 377 kiloa. 7 very hardi. Osu! On nyt meni kuva mustaksi. Niin kyllä se näkyy. En mä ampunut kuin 6 kertaa, kukaan ei nähnyt. Pakko saada se toinenkin pisla vielä auki. On Lapista, okei, okay, nice. Siellä 22 weapon scorea vaan, tää ei kyllä auttanut kyllä liiaksi.
Niin kun täällä tuli tällaisia tosi huonoja osumia, niin näiden takia, kun pointsit tippui niin paljon. Ei olisi pitänyt ampua näin paljon hullun lailla. Tuo on hirvi. Eikä olekaan. Turhaa. Minne sä juoksee? Ui vitsi, ne mun ampuminen menee ihan mettään. Kirjaimellisesti riittää, niin... 49 pointsia. Siitä tuli taas paljon. Anna uspislauki. Paukkuu sieltä tavaraa. 49. No niin, nyt pitäisi tulla. Tule. Yes! Woo! Häh? Oho. Tuleeko se vähän jopa yli? Nice!